artisti eka biisi vs. artisti kuunnelluin biisi. Miten tää muuttuu? Piuhannut niin paljon, en oo langaton kuin Bluetooth. Miten tää suuttuu? Mä en edes koskenut siihen, et tiedä keltä se on to kuullut. Kuka on toi luukku? Se on mun hymy syypää. Mä haluun panna Jumbo Jadeist yhtä lyhyt Bruneen myyjää. Mä koitan puhua, mut mun pää hakkaa vaan tyhjää. Aina kun mä tuun, musta tuntuu et se kyylää.